Terve, mä oon Olli, tämän lähetyskodin isäntä. Jouluaika on ihmeellistä aikaa, joka kertoo meille Jumalasta, joka on tullut meitä lähelle ja joka meidän kaikkien on mahdollista oppia tuntemaan. Joulun päätähteä emme löydäkään tuolta taivaalta, vaan seimestä, josta löydämme Jeesuksen Kristuksen ihmislapsena. Tuosta Jeesuksesta me haluamme olla kertomassa täällä kansanlähetyksessä, lähetyskodilla, ja sinäkin olet tervetullut meidän toimintaamme. Hänellä on sinulle paljon annettavaa. Käyppä katsomassa, minkälaista toimintaa meillä täällä lähetyskodilla on ja mikä sinulle sopisi. Löydät ne osoitteesta phkl.fi. phkl.fi. Seuraavan joulurunon myötä haluamme toivottaa sinulle oikein hyvää ja siunattua joulun aikaa. Järjestin kotini joulua varten. Pesin, siivosin, koristin kaiken. Kellaria tosin ehtinyt en, mutta parhaani tein, takaan sen. Aattona sitten saunomispuuha. Tervasaippua, karkeaa sientä, päästä ja varpaista, täältä ja sieltä. Toki on emäntä sama vielä. Mitäs Jeesus, sinä teit? Sinut punoi Jumala lämpimässä kohdussa. Odottelit hetkeä maailmaan syntyä. Vastaan tuli kylmä ja hämmästyvä lehmä, karkea heinä ja ihmisten jäynä. Vaan itse sinä olit jotain aivan uutta. Ihmislapsi täynnä armoa, totuutta. Tullut minua varten.